Tällä kertaa Harri Lindell-ohjelmassa keskustellaan aiheesta suurmoskeija Helsinkiin. Haastattelussa on suurmoskeija hanketta vetävä nainen, helsinkiläinen Pia Jardi, joka ammatikseen tekee perintäsihteerin työtä. Hänen rakkaita harrastuksiaan ovat taekwondo ja vapaaehtoistoiminta, jonka myötä hän lähtikin nykyiseen työhönsä. Pia Jardille elämän tärkeitä asioita ovat ennen kaikkea perhe ja uskonto. Profeetta Muhammed on henkilö, jota hän kovasti ihailee. No hei Harri. No hei hei Hanna. Istutaanko alas? Istutaan pois. Harri, semmoista haluaisin kysyä, että ootko sä koskaan vieraillut tämmöisessä muslimimoskeijassa? Kyllä. Turkissa kävin kerran ja silloin kävin moskeijassa. Minkälainen kokemus se oli? Se oli ihan mielenkiintoinen. Kengät piti ottaa pois ja jalat pestä. Ja sitten arvokkaasti sisälle. Miten niin? No, tämä aihe on nyt sitten meidänkin ohjelman aiheena tämä, että mediassa on paljon puhuttu tämmöisestä suurmoskeija-hankkeesta Helsingissä. Siksi kysyin tätä. Mitä sä tiedät siitä hankkeesta? Itse hanketta ei ole vielä olemassa. Se on toki viritteillä, mutta virallisella tasolla hanketta ei ole vielä. Tän niin sanotusti hankkeen vetäjä kuitenkin Pia Jardi on sulla haastattelussa. Ja onko joku määrätty kysymys, mitä kysyt? No, rahoitusta pitää kysyä. Se on herättänyt paljon kysymyksiä ihmisissä. Kyllä. Ja Helsinkiin olet menossa taas kerran, että sieltä varmasti löytyy joku sopiva paikka teille. Niin... Sinne pitää lähteä. Hyvä. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Entäs itselles? Kiitos, hyvää. Puhutaanko moskeija-hankkeesta vähän? Tehdään näin. Pia Jardi, kerro vähän itsestäsi. No mitäs, mistä kerro? Vähän vanhempi nainen. No ei nyt paljon vanhempi. Joo, tämmöinen käännynnäinen suomalainen, tai käännynnäinen muslimi ihan kanta suomalainen Karjalasta. Juuret. Karjalan tyttölöi. Karjalan tyttölöi, tai vaan oikeastaan Helsingistä, mutta ihan isoisän puolelta karjalaisia. Sotaveteraanin lapsia ja Suomi on lähellä sydäntä. Joo. Kaiken kaikkiaan tämmöinen ihan tavallinen perheenäiti, työssä käyvä. Minkälainen perhe sulla on? Mulla on tällä hetkellä mulla on kotona 3 lasta, kouluikäisiä, jotka on nyt 14, 12 ja 9-vuotiaat, mutta sitten mulla on 4 aikuista lasta, jotka on omilla tahoillaan naimisissa ja joilla on jo omia lapsiakin. Sanotaanko, että sä oot sitten mummu vai mamma vai mummu mit? Vaikka, mummu. Tai mummi, tai vaikka immu yhden lapsen mielestä. Okay. Se on keksinyt mulle tällaisen nimen, että mä oon immu. Miten sinusta tuli muslimi? No, mä oon aikanaan tutustunut niin kuin nykyiseen mieheeni ja käytiin keskusteluja ennen avioliittoa, käytiin keskustelua islamista ja siihen aikaan 80-luvun alkupuolilla niin Suomessa ei juuri tätä tietoa kauheasti ollut, kirjastoissa ei ollut kirjoja eikä nettiä ollut, joten hän oli aika semmoinen vakaumuksellinen muslimi, joka kumminkin paastosi ja rukoili ja halusi kertoa omasta uskostaan ja mä oon itse ollut aina vähän etsinyt niin kuin jotain jumalsuhdetta, mutta ei ole niin kuin iskenyt ehkä aikaisemmin. Ja mulle se yksi yhteen Jumalaan uskominen, niin se oli se, mikä mulle iski. Ja mä sitten aika nopeasti siitä niin kuin totesin vaan, että mähän olen varmaan muslimi. Joo. Ja ei se niin yksiselitteinen matka ole ollut, mutta totta kai siis todennut sen, että mä uskon siihen yksijumalaisuuteen. Hyvin tiukasti ja se on mulle sopiva juttu ja sitten pikkuhiljaa matkan varrella on niin kuin muotoutunut tämä oma vakaumus sitten. Mistä maasta sinun miehesi on? Mun mieheni on alkuperältään Marokosta. Joo. Miten siellä sitten suhtauduttiin suomalaiseen karjalaissukuiseen rouvaan? No silloin kun ollaan tietysti sitten menty naimisiin, enhän mä ole mitään huiviakaan käyttänyt vielä silloin ja on ollut, en ollut vielä muslimikaan sitten ihan sillä lailla, että vaan niin kuin todennut, että mä olen varmaan muslim, mutta en ollut vielä uskontunnustusta sanonut, mutta mä täytyy sanoa, että silleen, että kun me mentiin hänen kotiinsa, niin mut otettiin vastaan kuin oma tytär. Täytyy sanoa jopa ehkä paremmin kuin mitä hänet otettiin taas
meidän puolella vastaan, koska vaikka ei nyt siinäkään mitään hirveitä haloita tullut, mutta hirveän hyvin otettiin, vaikka mä muistan, että Anoppikin oli tämmöinen nikapia käyttävä nainen silloin. Ja, mitä se tarkoittaa? Eli käytti tällaista kasvot peittävää huivia, semmoista perinteistä marokkolaista. Joo, että silmät näkyy vaan. Vaan silmät näkyy, mutta että kauhean avoin perhe ja ottivat mut hyvin avoimesti vastaan. Miten sun työkaverit sitten, muuttuiko suhtautuminen, kun sanoit, että olet muslimia? Tietysti nyt sen huomattiin huivista ja monesta muusta asiasta. No, mä en ihan heti käyttänyt siis huivia, koska mä oon kääntynyt kumminkin 80-luvun puolivälissä, eli noin 30 vuotta sitten. Ja silloin ei ollut Suomessa juurikaan musliminaisia, ehkä tatareita lukuun ottamatta. Ei ollut edes maahanmuuttajataustaisia, niin olisi ollut vähän ehkä outo näky tuolla kadulla. Että mä sitten pikkasen myöhemmin rupesin huivia käyttämään. Ja ehkä se olikin sellainen, että ei se usko ihmisiä niinkään kiusaa. Niitä kiusaa se, että jos sä rupeat käyttää huivia. Niin. Miksi pitää käyttää huivia? No se on ihan selkeästi Koranissa laitettu, että uskovat naiset, peittäkää itsenä. Siinä puhutaan niin kuin tästä himarista. Ja Raamatussahan se puhutaan myöskin. Raamatussa on myöskin, joo, kyllä. Ja miehelle on omat käskynsä siinä. Eikä paljon aikaa tarvitse mennä ajassa taaksepäin, kun suomalaiset naiset kirkkoon mennessä varsinkin peittivät päänsä. Näin on, totta. Et se tulee jostain sieltä. Miten sun elämä sitten muuttui Suomessa? No eipä se oikeastaan siis sinänsä muuttunut hirveästi. Mä edelleen jatkoin käymistä töissä ihan normaalisti. Millä alalla sä oot? Mä oon ollut silloin, mä olin kirjapainoalalla ja mä olin tämmönen tekstinvalmistaja kautta valolatoja, miksi sitä sanotaan silloin. Silloin ladottiin vielä, ei ollut tietokoneaikaa. Niin, no tämä oli siis semmoinen niin kuin välivaihe, että ei ollut tämä niin kuin tämmöinen hieno asemointi, missä näkyy, vaan se on semmoista ollut, niin kuin, se on ollut valolatomista, ei semmoista käsinlatomista. Aivan, niin, sinnekin on ero. Joo. Siinä on välivaiheita ja sitä tein silloin. Ja sitten tietysti olen ollut siellä sitten äitiyslomilla jonkun verran, mutta sit sieltä sitten siirtynyt tuonne sosiaaliviraston palvelukseen. Kaupungin palvelukseen, joo. Tällä hetkellä paljonko suomalaisia naisia on kääntynyt muslimiksi? Onko mitään arviota? Onko tuhansia vai satoja? Mä en osaa sanoa, että suomalaisia, no naisia on kyllä enemmän kuin miehiä, mutta ehkä on niitä varmaan, että jos on tuossa 10-15 vuotta sitten arvioitiin 1000 henkeä olisi kääntyneisiin, niin kyllä mä sanoisin, että 3-4 000 ehkä sillä välillä voisi olla, mutta siihen kyllä sisältyy miehetkin. Niitä ei nyt niin hirveästi ole, niitä on vähän vähemmän kuin naisia, mutta... Paljonko Suomessa muslimeita? No viimeisimmän arvion mukaan nyt sitten semmoinen 60-65 plus sitten nämä uudet tulleet pakolaiset, jos ne lasketaan siihen. Kasvaa koko ajan. Joo. Kun ajatellaan sitä, että kun maahanmuuttaja tulee tänne Helsinkiin, Suomeen yleensäkin, minkälaisia haasteita hän kohtaa? Hän on muslimi, hän on ehkä tummaihoinen. Mitkä ovat ne haasteet? No sehän riippuu hirveästi totta kai ihmisestä. Et jokaiselle ihmiselle riippuu sun taustasta myöskin, että vaikka olisit muslimi, niin se ei välttämättä tarkoita, että olet harjoittava muslimi. Niin joo. Ja jos sitten tietysti myöskin käytätkö esimerkiksi huivia, et käytä huivia, oletko niin kuin uskovainen, että kaikki tämmöiset niin kuin tietysti vaikuttaa siihen. Mä monta kertaa huomaan, että uskovaiset tietysti, muslimit, niillä on haasteena ehkä enemmän se, että jos ne tulee tänne ulkomaalaisina, on ehkä just omien paikkojen löytyminen, mikä on niin se rukoustilojen niin. tai mihin niin kuin tavallaan samaistuu, mihin ryhmään, niin kuin, varmaan ihan yhtä lailla kuin kristityillä maahanmuuttajilla, aivan, jotka niin ne varmaan etsii sen oman paikkansa. Ja sitten taas ehkä maallistuneilla, niin ei niillä ehkä, niillä on sitten ihan muut niin kuin, tai tavallaan samat haasteet, mutta ne ei välttämättä sitten mieti sitä ryhmäytymistä sit niin tarkasti, mutta näin mä voisin. Mä olet, ehkä tietysti totta kai Suomessa jonkun verran rasismia, totta kai silloin kun olet erinäköinen, niin se vaikeuttaa sun niin kuin siihen. Vähän katsotaan pitkään. Niin ja sitten kun Suomessa ei ole siihen totuttu, että maahanmuuttajat menis heti töihin, niin kuin monessa muussa maassa, niin sekin, että kun ei pääse töihin, ja monet on odottanut sitä, että pääsis heti tekemään töitä ja heti niin kuin mukaan siihen yhteiskuntaan. Ja se kun venyy ja viivästyy, niin kyse on aikamoista, se masentaa ihmisiä ja ei niin kuin oikein, ei pysty siihen samaistumaan siihen yhteiskuntaan ja tulee siihen niin nopeasti sisään kuin olisi ehkä toive. Vaikeuksia löytyy. Ohjelmassa ollaan siinä kohtaa, että mennään katugalluppiin vuorosta.
Mediassa on esillä tällainen aihe ollut pitkään kuin suurmoskeja-hanke Helsinkiin. Mitä mieltä olet siitä? I want to say that this is a good response of the Helsinki city, that they want to build a big mosque for the Muslim community because it is really necessary. But why? Because now, as you see, that the Muslim community is growing in Finland, and especially in Helsinki, because it is like a metropolitan city. Mm-hmm. So many people who are coming here, they want to come to Helsinki because of many reasons. For example, there are more opportunities for the jobs. There are more opportunities for the kids to grow. So that's why they want to come, and especially because religion plays a basic role in Muslims' life. So that's why it is important to have a mosque, a big mosque, big enough that they can, that many people can, that the mosque can accommodate many people. But in the same time, I would like to say one more thing, that instead of building a really big mosque in one place, I advise this Finnish government or whatever are the decision makers, that they should provide like a small mosque in different areas, which will be easily accessible to the people in different areas, mm-hmm. and it will create less kind of effort, less money, and many people will benefit instead of just building a really big mosque with so much financial spendings, and it will I think it is of course it's a good act, but that's what I wanted to say. What do you think? Do Helsinki have to pay that all? No, I think it is the responsibility of both the Muslim community and of course the government. So it is responsibility of both sides, not only like Finnish government only. Kuinka tärkeä rooli muslimeille on uskonnon harjoittaminen? Onko se vähän niin kuin kristityillekin, että osaa sit harjoittaa, hyvin pieni osa kuitenkin. Mutta onko muslimeissa niin, että valtaosa harjoittaa uskontoa? No ehkä me varmaan niin kuin muslimit on ihan yhtä lailla niin kuin muutkin ihmiset, niin kuin kristityt tai muutkin ihmiset, että on niin kuin hyvin niin kuin laaja skaala ihmisiä, millä lailla harjoitetaan sitä omaa uskontoa, että toiset niin kuin enemmän ja toiset vähemmän. Esimerkiksi jos puhutaan vakaumuksellisista, niin ne on varmaan ne sitten, jotka oikeasti säännöllisesti rukoilee, paastoa ja muutenkin niin kuin lukee Korania ja on niin kuin aktiivisia sen pyrkii elämään niin kuin uskonnon mukaisin vaatimuksen. Ja sitten on tietysti sellaisia, ehkä aika paljon, iso osa on sellaisia, jotka vaan niin kuin ehkä paasto kuukauden, mutta ei välttämättä edes rukoile. On moni sellaisia, jotka ei edes rukoile. Ja sitten on tietysti sellaisia, jotka ei millään lailla niin kuin omassa elämässään mieti, vaan elää niin kuin tavallaan sitä omaa kulttuurista elämäänsä sen kummempaa miettimättä ehkä uskontoakaan, ihan yhtä lailla kuin kristityissäkin. Mutta yksi asia, mikä varmaan näkyy muslimeissa, että muslimit käyttää kumminkin, jopa maallistuneet muslimit käyttää niin kuin puheessaan sellaisia sanoja, esimerkiksi Jumala, sanotaan, jos sä aloitat syömään, niin suurin osa kumminkin sanoo bismillah, eli Jumalan nimeen, ja kun ne lopettaa, niin tai jotain hyvää tapahtuu, tai jotain yleensäkin, niin sanotaan hämdylillah, eli kiitos Jumalalle. Ja niin, se tulee sieltä selkärangasta. Se tulee se selkärangasta, niin niitä sanoja käytetään niin kuin ihan niin kuin luontevasti arkielämässä. Niin se ehkä saa vaikuttaa, siitä tulee sellainen vaikutelma, että muslimit on niin kuin kauhean paljon uskonnollisempia. Kyllä varmaan osittain onkin, eli siihen on, että tavallaan se on otettu jopa sellaisten ehkä ihmisten elämässä, jotka ei ole niin hirveän vakaumuksellisia siinä jokapäiväisessä elämässä, niin silti niillä on se sisäänpäin niin kuin rakentunut se sellainen usko Jumalaan, jonka kautta niin kuin asiat tavallaan nähdään tai tehdään, kiitetään, muistetaan kiittää Jumalaa ja muistetaan niin kuin. Oliko teillä rukoushuoneita Helsingissä, noin suurin piirtein? Mitäköhän niitä olisi Helsingissä? Niitä on ehkä vajaa 30, että ne on aika pieniä kaikki. Et täällä on muutama ehkä sellainen isompi, mutta ne on suurin osa on aika pieniä. Nyt on tapetilla suurmoskeijan rakentaminen. Miten ihmiset ovat suhtautuneet, kun sinä tapaat heitä? Puolesta vai vastaan vai hänen väliä? Riippuu tietysti ihmisistä, mutta esimerkiksi varsinkin muslimit jotka ei välttämättä ole kauhean aktiivisia, esimerkiksi islamilaisissa yhteisöissä, ihan tavismuslimit, jotka on uskovaisia tai ei ole niin kauhean uskovaisiakaan, niin on ollut tosi iloisia siitä, että ne haluaisi sellaisen moskeijan, mikä ei ole niin kuin merkattu jonkun tietyn yhteisön
tavallaan omaksi johonkin suuntaukseen tai johonkin tiettyyn ryhmittymään. Mahtuuko siihen sunnit samaa? No siis rukoilla voi samassa. Se, että mun mielestä on ihan turhaa lähteä yhdistämään, että vähän jos me lähdettäisiin yhdistämään katolista ja ortodoksikirkkoa. Tuleeko siinä ristiriitoja, säkenöikö? No ei mun mielestä. Koska Suomessa ollaan aika maltillisia kuitenkin. Niin Suomessa ollaan ja mun mielestä meillä Suomen niin kuin perustuslaki antaa meille meillä on uskonnonvapaus ja oikeus harjoittaa omaa uskontoa niin siioilla kuin sunneilla, niin katolilaisilla kuin ortodokseilla tai muilla suuntauksilla. Niin kaikilla on niin kuin tavallaan se oma oikeus siihen uskonnon harjoittamiseen. Niin mä en näkisi, että meidän pitäisi edes lähteä keskustelemaan. Miksi meitä pitää yhdistää? Että tässä meidän hankkeessahan nimenomaan se kulttuurikeskusasia siinä on se, mikä niin kuin on ehkä se enemmänkin yhdistävä tekijä. Siinä tulee myös kulttuurikeskus rakennetaan, ei pelkästään moskeja. Joo, tai monitoimikeskus. Monitoimikeskus. Joo, se on parempi sana. Se on, onko se muistaakseni 20 000 kerrosneliötä? No kokonaisuuteen on tavallaan varattu, niin kuin, että me ollaan tehty se, mutta että sehän voi sitten lopuksi... Onko se puolet musiikkitalosta vai musiikkitalon kokonaan? Mä en tiedä, paljonkohan musiikkitalo on. Mä luulisin, että se voi olla noin puolet musiikkitalosta. Joo. Se voi olla. Ei se nyt mikään ihan jättimoskeja ole. Että... Joo, ja moskeja osahan siitä on pieni, että sehän on vaan semmoinen ehkä 5000 neliöä. Aivan. Eli se kulttuurikeskus tai se monitoimikeskus on semmoinen, sitten se niin kuin kaavailtu se isompi, koska siellä on erilaisia aktiviteettitiloja liikuntaan ja sosiaaliseen kanssakäymiseen, koulutustiloja, päiväkotia, vanhusten päiväkeskusta ja niin edelleen. Että tämmöisiä tavallaan sosiaalitiloja siellä on hyvin paljon, nuorisokeskus on ajateltu uimahallia ja tämmöistä, että siellä on tämmöisiä... fasiliteetteja, mutta että se on tarkoitus, että se on kaikille käytettävissä, eli kaikki pääsee sinne mukaan. Myös ei muslimit, mutta totta kai me ollaan niin kuin se ajateltu, että otetaan ne muslimien erityistarpeet siinä huomioon. Eli silloin, jos meillä on miesten vuoroja tai naisten vuoroja uimahalleissa tai liikuntasaleissa, niin sinne pääsee sitten myös muut miehet tai naiset. Aivan. Näillä vuoroilla. Että se ei ole tarkoitus, mutta että ajatuksena on, että päästäisiin niin kuin tavallaan niitä, varsinkin uusien maahanmuuttajien kohdalla, niin pystyttäisiin helpommin heitä tavallaan tämmöisellä pehmeällä laskulla kotiuttamaan tähän yhteiskuntaan. Vuodessa on tauko. Katugalluppi. Medioissa on ollut paljon viime aikoina esillä, että Helsinkiin suunnitellaan tämmöistä suurmoskeijaa. Oletteko kuullut siitä ja jos niin, mitä mieltä olette asiasta? Mä en ole kuullut siitä yhtään, mutta minulla se on ihan sama vaikka tulleekin, että ei se mitään tee mulle. Onko siinä jotain haittapuolia, jos semmoinen sinne tulee? No en ole oikein ajatellut, että kyllä kai siinä tulee varmaan jotain, mutta mitä sitten tulee, se on eri asia. Eihän sille voida rajoja laittaa, kun se on vapaaehtoista kaikkien uskontoja, ei se paikka tee sitä. Kyllä olen kuullut siitä moskeja-hankkeesta ja suvaitsevaisuutta tarvitaan yhteiskunnassa. Kansat liikkuu, väestöt lähtee, jokaiselle pitää olla kumminkin mahdollisuus omaa uskontoa harjoittaa. Et olen suvaitsevaisuuden kannalla. No mitä mieltä olette sitten siitä, että tulisiko Helsingin kaupungin rahoittaa tämä koko tämä hanke? En mä usko, että sillä voisi tehdä. Kyllä kai ne voi rahoittaa ne itse, se sikka tuo se uskonnon minun puolesta. Ei missään nimessä, koska kyllä valtakirkkokin kerää määrätyt proponsa ja kyllä sieltä pitää tulla siltä, joka sen sitten pystyttää. Se on jo kaupungilta paljon se, lähtee tonttia järjestämään. Että se on mun helsingiläisenä veronmaksajana kyllä niin kuin myös oma mielipide. Että ei yksin Helsingin kaupungin tarvitse siihen. Että kyllä se pitää rahaa tulla muualta. Siellä on varakkaita ihmisiä liikkuu niissä porukoissa. Tunnetteko te henkilökohtaisesti jonkun muslimin tai onko lähipiirissä muslimeja? En tunne. Mulla on ihan perhepiirissä, mutta en lähde yksilöimään kukaan, että kyllä ei se erota ihmistä, mitä uskontoa hän on. Mulle hän ei ole muslimi, vaan hän on mulle se läheinen ihminen ja ei ole mitään estettä sen takia. Mitäs tämä moskeja maksaa ja kuka sen maksaa? No, sehän riippuu totta kai sit lopullisesti siitä, että minkä näköinen se
minkä näköinen se lopullinen suunnitelma siihen on? Että nyt tässä on piirustuksia ei ole vielä. Ei ole, vaan tuossa on pelkästään niin kuin alustava tavallaan tarvekartoitus sille, että mitä pitäisi olla ja kuinka paljon siihen tarvittaisiin tilaa. Mutta totta kai kaikkihan riippuu tontista, kaikki riippuu siitä, että miten, minkälaiset arkkitehtuurikilpailun tulokset saamme. Ja sitten sen mukaan sit lähdetään sitä rakentamaan tai sitä suunnittelemaan tarkemmin. Ja silloin selviää ehkä sitten se, että mitä se loppujen lopuksi maksaisi. Mutta huomattava summa, yli 100 miljoonaa kuitenkin menee. No jos se on niin kuin tämän kokoinen, eli jos se on tämä niin kuin noin 20 000 neliö, että sehän saattaa olla pienempikin sitten loppuvaiheessa. Mutta että tämmöinen, ja monen vuoden ehkä rakennusurakka tässä, että se ei ole nyt ihan heti tarvitse olla valmiina, vaan että se olisi sitten, veisi jonkun aikaa ennen kuin se on valmiina. Ja, mutta että todella jo 100 miljoonan. Tuleeko se raha ulkomailta? Kyllä tulee ulkomailta. Pyydättekö te tonttia ilmaiseksi kaupungilta? Huhu kertoo, että näin olisi. Ei, vaan me ollaan pyydetty kaupungilta tonttia yleishyödylliseen käyttöön, eli ihan yhtä lailla kuin muutkin järjestöt täällä Helsingissä. Se kulttuurikeskus ja se on sitten sitä yleishyödyllistä. Se tarkoittaa sitä, että se on tavallaan tämmöinen, vaikka ei ole niin kuin kaupungin tila, niin julkinen tila sillä lailla, että sinne pääsee myös muut kuin muslimit ja sinne se on niin kuin tavallaan avoin se. Miten kaupunki on suhtautunut? Kaupunki on suhtautunut sinänsä ihan hyvin. Et nimenomaan tällä aspektilla, millä me ollaan niinku tää tuotu, koska me ollaan todettu niinku silloin aikanaan, että kaupungilla on tarvetta saada jonkunnäköinen moskeija Suomeen, koska EUkin on jo siitä huomauttanut joskus aikanaan. Missä on lähimoskeija tällä hetkellä? Täytyykö Ruotsiin lähteä? No kyllähän meillä on Järvenpäässä, meillä on oikeastaan lähin oikeasti niinku tarkoitukseen rakennettu moskeija, tataarimoskeija. Mitäs siellä on mennyt? No mä en osaa siitä sanoa, että sehän on niin kuin, tavallaan niin kuin tataariyhteisön niin, oma, että se ei ole niin kuin semmoinen yleiseen käyttö, mutta ehkä seuraava isoin, esimerkiksi jopa Estoniassa, Tallinnassa, niin on isompi tämmöinen kulttuurikeskus ja moskeja kuin Suomessa. Oliko turismi lisääntynyt? Onko se vähän niin kuin Guggenheim kakkonen? No, en mä tiedä sen myötä. Ei nyt voi suoraan verrata. Suoraan, mutta et varmaan niin kuin se tulisi olemaan myös yksi turistikohde. Ja onhan meillä hyvin paljon erilaisia valtiovieraita, niin se helpottaisi niiden elämää myöskin huomattavasti, kun ne tulee käymään Suomeen, jos ne on muslimimaista. Koska niillä on sitten, nythän ne pohtii aina, että mihin moskeijaan, jos niiden tarvii mennä moskeijaan, niin ne pohtii. Mutta et sekin helpottaisi niiden elämää, kun olisi tämmöinen yksi niin kuin selkeä moskeijarakennus, mihin on helppo mennä ja mihin on myös helppo tavallaan ottaa isompia delegaatioita mukaan. Ja. Tuolla kadulla, kun ihmisten kanssa juttelee, niin he usein sit nostavat esille nämä rukouskutsut. Joo. Alkaako rukouskutsut kulumaan pitkin Helsinkiä? Joo, eiköhän se ole ihan Helsingin niin kuin asia sitten, että kutsu. Mutta että periaatteessa se, mitä me ollaan niin kuin keskusteltu, että voisi olla esimerkiksi se perjantai-rukous silloin päivällä, voisi olla se rukouskutsu. Ja sitten vaikka juhlapyhinä, kun on joku tämmöinen juhlarukous tai tämmöinen. Miksi se häiritsee jotakin ihmisiä? No, onko se pelkoa vai onko se tietämättömyyttä? Se on enemmänkin, luulen, että se on ehkä pelkoa ja tietämättömyyttäkin. Et jos menee vaikka Englantiin, East Londoniin, niin siellähän on rukouskutsut joka rukouksessa. Mutta se kuuluu niin hiljaa, että se ei oikeastaan häiritse naapureita ollenkaan. Että tämäkin on semmoinen, että varmaan niin kuin siinä vaiheessa, kun moskeja tulee toivon mukaan, niin voi aina kokeilla, että miltä se kuulostaakaan, se rukouskuulu. Niitähän voi eri volyymeilla soittaa, ettei sitä tarvitse niin kuin huudattaa niin, että kaikki naapurit herää. Pitäisikö kaikkien päättäjien käydä moskeijassa ennen kuin tekevät päätöstä tämän asian suhteen? Niin toivon mukaan oikeassa moskeijassa. Oikeassa, niin, mä oon käynyt Turkissa. Joo, kyllä, koska se on vähän eri asia mennä oikeaan moskeijaan kuin mennä rukoushuoneeseen. Ja itse mun täytyy sanoa, että meillähän lähti tämä tämmöinen niin kuin avoimen moskeijan konsepti, lähti nimenomaan sieltä Bahrainista, missä on tämmöinen Al-Fateh moskeija ja keskus. Se on auki joka päivä turisteille. Se on joka päivä, siellä on 9-16 siellä on opastettuja kierroksia. Ja sä saat kysyä ihan mitä vaan. Sulla ei ole mitään rajoitettu, että mitä sä saisi kysyä. Joo, etukäteen ei tarvitse antaa kysymyksiä. Ei, ja sä saat sitä omilla kielillä. Että haluat sä suomeksi, sä saat sen suomeksi tarvittaessa. Että siellä on yksi suomalainen opaskin. Meillä alkaa aika loppumaan, mutta ohjelman ihan viimeinen kysymys. Pia Jaari, mikä on sinun tulevaisuuden pelkosi, entä haaveesi?
No tietysti tämmöiset maalliset tulevaisuuden pelot on ehkä nyt, mua pelottaa hirveästi tämä Suomen tilanne, että miten tämä kärjistyy, tämä vastakkainasettelu ihmisten välillä, koska mä tiedän, että se ei tule tuomaan yhtään mitään hyvää koko yhteiskunnalle, että se on niin kuin kansantaloudellisesti ja muutenkin huono asia. Se pelottaa ja pelottaa tietysti omien lasten puolesta myöskin, että koska he ehkä näyttää vähän erilaisilta, niin totta kai sä oot aina huolissa, että jos aivan joku yhtäkkiä hyökkää sun lapsen kimppuun. Entä haave? No haave on tietysti, että me saataisiin tämä moskeja, mutta tämmöinen ehkä niin kuin, ei niin maallinen haave, totta kai paratiisipaikkaa kaikki etsivät muslimeina, niin. Tai muslimeina minä etsin paratiisipaikkaa ja totta kai haluan tehdä niin paljon hyvää, mutta haluan myös tehdä sitä tämän Suomen eduksi ja hyväksi, ja eli nimenomaan, että ei pelkästään ajattele muslimeita, vaan koko Suomea. Että nämä on nyt mun haaveita, mutta että hienoja haaveita. Niissä on hyvä elää. Kyllä. Kiitos haastattelusta ja kaikkea hyvää. Kiitos sinulle. Kiitos. Kiitos. Elämäntapa muutos. Minkälainen se sinun mielestäsi on? Elämäntapa muutos. Niin. No se on varmaan, riippuu ihmisestä, että millä alueella elämässä tarvii jonkunnäköistä muutosta terveyden vuoksi tai jonkun muun asian vuoksi. Tarvitseeko ihminen loppujen lopuksi mitään muutosta? Jos hyvin menee muutenkin. No mä luulen, että ainakin on hyvä tarkistaa määräajoin sitä tilannetta omassa elämässä. Niin onhan se sitten tietysti vaihtelua myöskin, että kyllä, löytää elämästään uusia aihealueita. Kyllä. Ja mielenkiintoista. Kyllä. Ja tämmöinen hyvinvoinnin asiantuntija Tanja Lujanen on sulle vastailemassa ensi kerralla kysymyksiin. Ja mitäs kysyt häneltä? No kai jotenkin ruokaan tämä elämäntapamuutos ainakin liittyy, että millä tapaa ihminen voisi muuttaa ruokailutottumuksia. Kyllä. Kaikkea tällaista voisi kysyä. Miten sinä katsoja voisit muuttaa elämäntapaasi, elämäntapamuutos? Terveellisesti ensi viikkoon.